Kuvissa Yikong Rally Monster, 1.10 RC-auto nelivedolla, ja tämä versio on 550-luokan harjamoottorilla, eli old school tekniikkaa, mutta saatavilla on myös harjaton malli. Tämä harjaversio on kuitenkin valmiina ajopakettina todella edullinen, noin 150, ja siihen sisältyy kaikki tarpeellinen. Koska tämä mun auto on näitä ensimmäisiä kappaleita, mitä tuli, niin tässä ei vielä ollut akkua matkassa, eli normaalisti sieltä löytyy Nimhi-akku, mutta tähän päivitettiin saman tien sitten DualSkyn 3200 2S, mutta totta kai tuohon mahtui myös sitten DualSkyn kilpa-ajoakut, josta saa sitten vielä paljon enempi kapasiteettia pihalla. Auton mukana tulee myös perusradio, se on kuitenkin ihan oikea kunnollinen rattiradio, ja siitä löytyy ne tärkeimmät säädöt, eli kaasun trimmi, ohjauksen trimmaus sekä ohjauksen herkkyys. Ja näillä säädöillä pärjää ihan hyvin ja saa semmoisen miellyttävän ajokokemuksen. Auton koppa on komiaksi printattu kova muovikoppa, ei ole erityisen pehmiä, joten suosittelen ehdottomasti, että sisäpuoli kannattaa sitten teipata, jotta mahdolliset lohkiemat ja muut ei irrota palasia siitä. Koppa on kuitenkin tuettu hyvin tuohon alustaan, tulee joka kulmasta kahdella pinnillä kiinni. Ja alusta itsessään tuntuu toimivan ihan kivasti, öljyiskarit, kohtalaisen isot renkaat ja tosiaan neliveto, ja purasee ihan kivasti tuosta pinnasta kiinni. Vetopyörästö ja kardani on aika hyvin suojassa, siinä on ihan tuommoinen umpitunneli ja umpikopat, mutta tuossa kardanitunnelin päällä on joku viennit, ja niistä pääsee menemään kiviä sisälle, ja niin mulla itse asiassa koeajalla kävikin, että sieltä lensi kivi sinne, joten se kannattaa silikoonata umpeen, niin ei pääse sieltä sitten menemään roskea tuonne kardanitunneliin. Moottori on epäkeskolla, ja moottoria kääntämällä saadaan tuota hammaskosketusta muutettua. Pinionit on muovia, mikä on aika hämmentävä, mutta ne on erittäin isolla hampaalla, joten ne on kestänyt tosi hyvin, oikeastaan yllättävän hyvin. Muutaman kerran tuo moottori on liikahtanut pois paikaltaan, ehkä jo on kiristetty sitä ihan tarpeeksi, mutta ikinä ei ole ainakaan vielä tullut noihin hampaisiin mitään vikkaa, vaikka on huono kosketus ollutkin, joten siinä mielessä tämä erikoisempi ratkaisu tuntuu olevan toistaiseksi ainakin ihan toimiva. Silloin kun hammaskosketus on kunnossa, niin voimasiirto on yllättävän hiljainen ja kuulostaa tosi mukavalta. Toiseksi meillä on jäänyt ajot vielä aika vähälle, kelit ei ollut mitenkään erityisen suotuisat, mutta vähän on kuitenkin päästy ajelemaan ja ottaa tuntumaan auton. Ja mulla on aikaisemmin ollut muutamia takavetoisia autoja ja siihen nähden tämmönen neliveto isoilla renkailla, niin on kyllä miellyttävä ajaa. Saa hyvää otteen pinnasta, melkein pinnasta kuin pinnasta. Menee myös tuollaisella lumisella pinnalla, menee märällä nurmella tai lumisella nurmella, kun nyt ei liian paljon ostaa lunta. Joten yllättävän miellyttävä ajaa ja yllättävän hyvän pion tästä saa. Liukkalla pinnalla auto kuitenkin vettää sitten komiaa luisua, totta kai. Ja se on vielä ihan kohtalalla hallittavissakin, kunhan vaan kuski itseessä on ajan tasalla. Tehua ei ole kovin paljon, jotenka huippunopeudet on aika maltillisia, varsinkin jos ajaa isommalla kentällä. Mutta pihapyörityksiin tämä harjakone on ihan jees. Ja varsinkin jos juniorit ajaa, niin kaiken kaikkiaan ollut kuitenkin ihan positiivinen kokemus tähän asti. Muovi tuntuu olevan pikkusen halapaa, niiltä osin, että kori on turhan kova ja nuo sivutuet tuntuu paukkuvan poikki. Mutta ne nyt on ollut toisaalta vielä murheista pienimmät, kunhan voimasiirto pelaa, se on se tärkein. Ja toiseksi se on pelannut ja se on pysynyt hiljaisena. Joten siinä mielessä luppaa ihan hyvää. Varaosio on saatavissa sitten myös ja ne ei ole edes kovin kalliita, joten ei pitäisi ensimmäiseen vahinkoon sitten se ajamisen kuitenkaan loppua. Ja tuossa lumella kun ajettiin, niin se otti aika lailla lunta sisällekin. Periaatteessa tämä ei ole vesitiivis, mutta ei se nyt näyttänyt sitä huonoa tykkävä. Mutta tietenkin silikonilla voi vielä sitten laittaa noita reikiä umpeen, jos haluaa vähän varjella noita osia. Mutta mepä jatketaan auton testailua ja laitetaan sitten videota, miten homma etenee. Meillä on myös yksi 18, mutta siitä meillä meni moottori rikki. Siihen tuli joku fipa. En nähnyt, mitä sille tapahtui silloin, kun se liikut lopetti. Että tuliko siinä väärinkäyttöä vai muuta, mutta siihen nyt kuitenkin katsellaan sitten varaosaa, kunhan tulee. Ja palataan siihenkin autoon sitten tarkemmin. Ei muuta kuin moro!
Olkaa hyvä. Olkaa hyvä. Mukaan. Tulossa mukaan.